This video is sponsored by Lucky Dino, No Carbs Company, Fast, Fit Club Mummela, Gut Metal. Chatti huutaa. Eipä mulle kuule kuulu mitään ihmeellistä. Työnteko. Se on oikein. Pakko painaa nöyrää myyrää. Niin. Toiset tuossa voi ottaa lungista. Toiset voi ottaa lungista ja käy makailemassa mun pöydällä. No, mikä sun pointti? Jalka poikki kohta. No. Hoidetaanko kuntoa ennen kuin katkii? No oli sun etureidet. Niin. Joo. Onko se varoitellut nyt sieltä patelajänteestä? No, siis, nyt se taittuu jo, mutta... Joo. On se vähän semmonen eli. Missä sä tunnet sen kivun, kun sä tunnet kipua? Se on tuossa polven alla. Mm. Tuleeko se suoraan siihen polven alle, että se ei mene sinne sivuun? Joo. Ihan niin. Suoraan. Se nelipäinen resilience muuttuu niin jännerakenteeksi tuossa ennen patellaan. Ja semmoinen vuodiseks tendon, se kiinnittää tuohon patellaan ja sitten se jatkuu semmoinen patellajänteellä tonne. Mm. Vähän polven alapuolelle. Ne on ne paikat sieltä, mitkä tota... Siinä. Se on tosta kipeä ja... Ja onko sulla tää ollut yhtään kipeä? Ei se itse ole kipeä se. Niin. Mutta... Että semmosia tuntemuksia tässä on. Se kramppaa niin. Niin. Semmosia tuntemuksia usein tällä alueella on, kun se rupeaa olemaan tarpeeksi kireä. Ja sitten kun sä rupeat sen täällä tuntemaan, niin on aika ruveta hoitaa sitä. Hoidetaan niin kuin hajoaa. Joo. Mitä ihan saatanasta. Joo. Ei palaile yhtään. Mä en ole oikein koskaan haukkunut pitelemään noita pitkiä. Alussa on se. Eikö mä en varmaan omista yksiä eikä pareja. Mä en omistakaan yksiä eikä pareja. Pakkohan mulle tommoset joskus. Onks jompikumpi polvi tai kinttu kipeämpi? Se on se. Tää oikein. Eiks tää oo se sama, mikä sulla aikanaan silloin vähän luokkautui siinä jälkikohommassa? Niin molempiin polviin sattu. Hmm. Mut sitten jälkeenpäin tää oli semmonen, että mä tällä mä en pystynyt kävelemään tällä. Ottaako tämä kipua? Mä sen kanssa, että mä aloitan sitä jännirakenteesta, sen kanssa, että tässä ohjelma alkaa touhua. Sitten vedetään nuo etureidet pehmeäksi. Tämä olisiko ollut viime kesänä? Joo. Mä tätä sun patella jännittää täällä nyt. Mä tunnen. Ai sä tunnet sen. Sitä vähän tässä höllähden ensin. Kamera näykähtää näyttää, että se on... Niin, joo, se on äkkiä, ne luulee vielä, että sulla sattuu, niin. Ainakin sä myönnät sen, että sattuu. Niin. Mä olisin tullut saada se forkkujen käsittely. Vittu, se oli ihan helvetti. Kova on. Mä aloitan Killen kanssa usein näin, että mä nyt vaikka etureisien kanssa, että mä tuotan sinne vaan painetta tai sitten jäveryttelen noita kalvoja sieltä ja tuotan painetta sen lihakseen ja annan sen niinku vaan rauhaksi, että on venyä ja pehmentyä, koska se ei... Killellä tää ei ota tää liha vastaan semmoista aggressiivista lähestymistapaa, että ne pitää mennä vähän maltilla ja käyttää aikaa siihen, että tota... Tässä on niin iso tää lihasmassa, että tähän täytyy mennä vähän eri tavalla kuin tavalliseen ihmiseen. Päästä ihan rennoksi. Nyt se on vielä ihan jää. Kireässä. Eikö polvi taito? Vai ihan rennus? No, nyt se on rennus. Hyvä. Mä ajattelin, että hullu ymmärtänyt. Mä ajattelin, että pelkänä kun se rautakankin tempasta tuota kantapäästä sisään. Tulitte treenaamassa äsken siellä? Joo, mennään nyt tuota... huilataan ja mennään tuohon Wolfin treenaamaan. Sen takia se on niinku
kohtuu tärkeä vähän niin kuin jaksottaakin noita reenejä just, että... Mm. Joo, ei se voi olla koko ajan täysin. Niin. Ja sit kun sä et ole enää 20. No en mä nyt kaukana ole, mutta... Sehän vaan on realiteettia. Mm. Ovistoppari pois ja veti sen oven kiinni, sen tuulikaapin, se sulkii, että molemmat ovet oli kiinni ja sitten se pönkäsi sitten se siinä. Hirveen kaasupullo tyhjäksi sinne tuulikaappiin ja sitten se veti sen oven kiinni ja veti pönkään siihen, ettei ne saa sitä ovea auki. Joo, siihen aikaan 25 vuotta sitten tämäkin oli mahdollista. Se niin kuin yhtään tunne, mutta tiedän kasvot, niin sinne sanoo, kun se tulee tästä kuin etteikö sä niin tiedä, kuka mä oon? Mä sanoin, että en yhtään tiedä. Tutulta sä näet, jaksa meille lehteen. Tai sitten on hyvä aina huutaa, että sitten voi aina huutaa, että tulkaas taas katsoa, täällä on taas joku, joka ei tiedä, kuka se on. Samoin mä täällä Tampereella on paljon pyörin, ja tuossa niin Ilolassa siinä ei ollut yhtään tuttua miestä. Voi olla tuossa, kun viimeksi pyörin, mutta silleen mä purin kolme jätkän kanssa hirveen jonon, ettei kummin vaan tervehtiin ja kättelee. Se on sulla hauska. Et mitä sen niinku... Niin, se aistii. Kai se koira haistaa toisin. Niin. Vähän näitä pohkeita yrittänyt reenailla, kun vähän on niitä ikinä oikeastaan tehnyt. Niin. Ja nyt se koittaa sitten, että onkin se 2-3 kertaa viikkoa. Joo. Ne on ollut sillä suht hyvät ilman, että mä oon niitä reenannut. Mm. Kiitos, jos nyt se olisi niin oikeasti isot sitten sillä, että niitä reenaisikin. Monella sen takia niillä jää se hieronta, kun ne käy niin helvetin harvoin, se sattuu niin vitusti, niin, se. Kun se lihas on niin tukkona. Tein nämä viimeiset kerrat sullakin, ei ne ollut yhtään kipujaita itse asiassa. Pystynyt aika niin kuin iisisti tekemään. Iisisti pystynyt tekemään, ei ollut semmoista tarvetta räiskiä niin paljon. Se on hauska niin kuin takareissa, varsinkin huomaa sen heti, kun tuo on kireä. Kun se ei roiku, se jalka yhtään. Joo. Se on ihan hirveä. Ottaa puolet pienemmältä kuin mitäs todellisuudessa onkaista sarennuksesta. Aivan. Näin kyllä. Kiitoksia taas. Jahas. Pakollinen vatsalihasreenipilata. Niin, loppu. Niin. Mikä vointi? Hyvä tällaista. Kyllä se siitä. Oli vähän tänään tuommoista. Oli vähän tuskan täyteistä. Kyllä. Tuskan täytöstä on. Onneksi ei ole aina. Yhden päivän kunniasta. Niin. Melskaamista. Eihän se ole useinkaan kipeätä sun kanssa. Mut kun sä tulee sitä huoltoa niin paljon. Sehän se on. Kerkes olla tuossa 2 tuntia kotona. Vähän lepiä ja yksi ruoka ja pyykinpesut ja pojan syöttäminen. Nythän sitä onkin sitten jo täynnä virtaa, että pääsee tekemään selkäreitä.
Eli painotaan Wolfille. Joo, täällä onkin vähän pime. Niin vaan. Joo, niin. Sitten oli selkäreeni vuorossa Wolfilla ja tehtiin tommonen mun viikon periaatteessa toka soutureeni tohon ja milläs me siinä aloiteltiin? Me aloiteltiin smittisoululla, tehtiin vastaotteella sitä niin, että ensin tehdään yksi sarja, missä haetaan selkeästi painetta sinne, eli tehdään pidoilla semmosia noin 3 sekunnin stoppeja ja parikymmentä toistoa siinä, että saa semmosen kunnon hermotuksen ja paineen sinne selkään ja sit sen jälkeen lisää romua ja lähdetään tekemään niin sanottuja normisoutuja ja 3 semmoista sarjaa sitten apaut tonne johonkin kymppiin ne toistot niissä ja sit pikkusen vielä lisää painoa, että saisi yhden semmosen about 8 ja se on siinä 5 sarjaa taisi tulla niitä. Sen jälkeen T-soutuja tuetusti ja 6 sarjaa eka taas hermotellaan ja me tehtiin se tosi pienellä painolla sillä että sä pystyt koko ajan pitämään sen jännityksen siellä selässä ylös alas mennessä, että siinä ei missään vaiheessa tarvitsisi lähteä repimään sitä, vaan että se paine pysyy siellä koko ajan. Tosi pienillä lähtö suhteessa niin kuin siihen paljonko siinä pystyisi käyttämään, jos sitä repisi. Ja 2-15 settiä, 20 settiä ja 20 settiä. Ja sitten aina lisättiin niin sarjoihin vähän painoa. Viimeisessä oli varmaan olisiko siinä ollut 60 kiloa sitten vai mitähän siinä oli. Eli missään vaiheessa ei kovin korkealle kuitenkaan noussut. Siinä, että siinä voidaan tehdä ylisatkullakin, jos tehdään hyvin erilaista. Pidettiin se tempo tosi kovana, vaikka 300 tehtiin siinä, niin itse reenissähän ei tainnut mennä kuin 40 minuuttia suunnilleen. Ja sen jälkeen kässärisoutuja 3 settiä per käsi ja siinä niin edelleen inhimilliset painot. Silloin kun tehdään hirveä määrä reeniä, niin missään vaiheessa ei olisi oikein järkevää lähteä kuormittamaan sitä hermostoa liikaa, vaan pitää se ennemmin tuommoisena järkevänä ja sitä kohdelihasta aktivoivana se reeni. Sitten loppuun pakara luonnollisesti, koska miestenkin pitää tehdä persereeniä. Eli seläojennukset ja siihen sitten yhdistettynä tuo loitonnus. 4 settiä niitä käytännössä toistut jossain 15 ja 10 välillä. Nyt eka menee aika helposti vielä sinne 15-20, mutta sitten sen jälkeen se alkaa kyllä hyytyä sitten melko nopeeta. Ja sen jälkeen niin pojat näytti vielä vähän kondista siinä. Oli sen verran kova, ettei pystynyt ottaa videolle niitä, niin niitä ei sitten näy, mutta niin semmonen tokareeni tälle päivää. Nyt ilta jatkuu sillä tavalla, että mä vähän tässä ensimmäisen setin Good Old Chickenia ja riisiä. Salilla tuli palari ja pansku. Nyt nää. Ja tunnin päästä mä menen sit syömään vielä pihvin tuohon päälle, että saadaan piettyä sitä kasvukäyrää sinne oikeaan suuntaan. Pitää syödä välillä vähän enemmän. Ja tää oli tämmönen meikän ensimmäinen tiimipäivä. Näitä me tullaan poikien kanssa tässä painelemaan sitten aina sen mukaan, miten kukainenkin tänne pääsee. Ja pidetään hauskaa ja reenataan. Niin Mikassa podaus muuta tarvitsee olla. Toinen puolesta on Davidin.
vetää se sillä että... Tuolta suunnille. Ekassa kolmaset biot. Kolme sekkaa ainesi biisiä. Haetaan jonnekin 15-20 se. Sitten tota no niin, 4 sarjaa kymppejä. Ja sit lyödään vähän reippaammin sinne yksi semmonen apakkaus. Pinnotti kun eka setti. I'm riding in my green Suzuki hatchback. Never looking back through the battlefields. I'm Baltimore, where you can't afford to be no whore. You gotta be more than a nigga, I'm Massa. I'm more than a nigga, my hobbies like the jazz of Coltrane. Don't listen to how it sings. I'll be the color of purple haze. Flash is thought, blessed to protect my soul. It's magical, my old man with a weight. I'm enormous, feeling so entitled. Damn, I feel gorgeous. Flawness is a performance. The life I live provoke me to be this bitch. I'm this bitch, nigga. Listen to my words. The fiction of God's conviction emancipated. The limitations of my benediction. I'm lifted. Listen, I'm lifted. The juice of the ah. Yeah, no man. Water. Neljä. Viisi. Kuuju. Seitsemän. Joo, pidä vaan tän. Älä vedä. Älä vie. Yks vie. Sulle pitää, että isompia voi. I'm a king, I'm a fucking queen. Yo, every time I step aside, it's a bone. You see me, Jack boy wanna get it soon. Cause my hair rings got the light one. When I flip, they ain't said leave you never ready west. Shatang nigga, man, you fuckin' with the best. Y'all get stressed, the bloody mess. Put the knife to his head while the tape to his chest. Pussy motherfucker came out with no vest. Pussy went left when he should've went right. Probably would've got away with his life. Not tonight, it's not gon' happen. Guns clapping, bodies dropping, ain't no stopping cash. Say Kane, spazzing white, smoking and laughing. Long steady harassing. They got me mashing, I'm on the shoulder. I'm from the city, nigga, where it's colder. Niggas post up on the cone. To serving the boulders, and when them pigs roll up, they out of luck like clover. So with three city, more bloodshed than Cam's block. Yeah, them pistols pop and make a nigga do a spin like the Xbox. That's a 360. I rep the city right next to Indy. Anna, you niggas don't want no fucking Anna. I squeeze hammer, so keep barking. You catch six like a. 80 käsipaino. Down. That's from my tray pound. I make niggas lay down like them seagulls. I come through and I'm great with the eagle. Woo! Bitch! Don't get caught, nigga. Don't get caught. Two DJs came together in Chicago. Support, put it down, my nigga. You see things in life and you'd be surprised what you see. Life, your whole life is changes. You go through changes in your life, one second, you got it made, next second, you're down in the dumps. And it goes back and forth throughout your whole life. One second, you got the most beautiful girl in the world, next second, you don't even have a girlfriend no more. And it goes back and forth, you know? And this is life, man, it's changes. This is what you gotta go through throughout your whole lifetime. Never plan.
se oikeaan varmaan. Mutta tietysti verrattuna vaatimustaso vähän eri. Ja niin kuin millään. Niin kuin, että sopisi vähän ollakin liikkuvuutta, kun tehdään. Niin, pitäis olla ihan. Että pysyy eilen. Tää vaikuttaa kauheasti selkäreenissä vaatille. Tässä kohden mä joudun vääntämään täysin näitä käsiä, että saan ne lattia. Se on hirveen vaikea saada sitten latsille tuolla mitään ylävetoja. Se kääntää sen ton. Joo. Kävin tuossa 117,5, mutta voi vittu. Mitä se oli? Okei, se oli iltapaino. Mutta se oli kuitenkin niin 8 kiloa enemmän kuin viikkoa aikaisemmin. Vähän on kyllä nyt kärryilläkin tässä. Jätkä teillä kalikoja. Hyvä. That's it. Tältä erää sitten.